Pian, kätkekää raato! Oi, herrani, en tiennyt, että olitte tulossa. Minulla on aina aikaa jakaa ateria kanssasi, poika hyvä. Toi vähän herkkuja. Ai, Onko sinulla huolia, Quasimodo? voi, ei. Oi, kyllä on. No, tiedän sen. Taidat salata jotakin. Voi ei, herrani, ei, minä... Sinä et syö, poika. Oikein hyvä. Kiitos. Siemenet. Mitä uutta täällä on? Ei mitään, sir. Eikö tämä ole uusi? Todella hyvä. Muistuttaa ihan sitä mustalaistyttöä. Tiedän. Autoit hänet pakoon! Ja nyt koko Pariisi on tulessa sinun vuoksesi! Hän oli kiltti minulle, herra. Sinä idiootti! Se ei ollut kiltteyttä, se oli kieroilua. Hän on mustalainen! Mustalaiset eivät kykene rakkauteen! Mieti, poika! Mieti äitiäsi! Mutta kuinka kaltaisesi onneton poikaparka voisikaan vastustaa hänen kavalaa noituuttaan? No, älä huoli, Quasimodo. Hän ei kauan häiritse meitä. Vapaudut hänen katalista tajuistaan. Hän ei kiduta sinua enää. Miten niin? Tiedän, missä hänen piilopaikkansa on. Ja huomen aamulla hyökkään 1000 miehen kanssa.